Vuosi 1989 oli Suomessa poikkeuksellisen lämmin. Erityisesti talvi oli ennätysleuto ja kevätkin selvästi tavallista lämpimämpi. Kesä oli sitten hieman tavallista tai jonkin verran tavallista lämpimämpi, ei mikään huippulämmin. Ja sitä paitsi elokuun loppupuolella sää kylmeni rajusti. Mutta syksy ja alkutalvi olivat taas sitten selvästi tavallista lämpimämpiä. Ja sen jälkeen seuraava huomattavan leutovuosi Suomessa oli 2000, sitten 2008 ja ilmeisesti 2010-luvullakin on ollut joitain tai vähintään yksi selvästi tavallista leudompi vuosi.